töitä, mitä mä kampaajana en suostu tekemään, koska mä en yksinkertaisesti osaa. Permanentit, mullahan on siis niistä koulutus. Mä olen tehnyt näytöt ja päässyt niistä nipin napin läpi. Ne oli ihan heittämällä mun koulutuksessa ja näytöissä se vaikein osuus. Mä ymmärrän teoriassa, miten kaikki tehdään, mutta käytännössä mä pelkäsin sitä permanenttia niiden näyttöjen jälkeen niin paljon, että mä en suostunut niitä tekemään. Tämän lisäksi mä aloitin työskentelyn mun äidin kampaamossa ja äiti on todella hyvä tekemään niitä permanentteja, niin sekin pisti mulle semmoiset paineet, että mä päätin, että mä jätän permanentit sille, joka osaa ja skippaan ne itse kokonaan. Tämän lisäksi mä valmistuin semmoisena aikana, kun permanentit oli niin ulkona muodista, että mä en oikeasti edes menettänyt siinä mitään. Afrohiusten leikkaaminen. Mä osaan siis kiharat, ne mä taidan oikein hyvin, mutta afrohiusta mä en leikkaa, koska mä en osaa. Ja sitten on painetut laineet. Ja sit sä tiedät, mikä on painetut laineet, niin ne on nämä. Ei siis missään nimessä semmoiset raudoilla tehdyt laineet, niitä mä rakastan tehdä, vaan nimenomaan noi painetut, mitkä tehdään niin kuin noihin märkiin hiuksiin. Mä muistan, kun koulussa se piti tehdä silloin kampauskurssilla, sä et päässyt läpi sitä, jos et sä tehnyt sitä. Se oli ihan hirveetä. Mä lähdin tyyliin kesken tunnin kotiin. Mä olin siis aikuisopiston puolella, niin mä pystyin lähtemään, jos näin koin. Mutta eihän se ollut siis millään tavalla järkevä ratkaisu, koska mun piti joka tapauksessa tehdä ne painetut laineet. Mä pääsin läpi niistäkin nipin napin ja koin sen jälkeen, että tää ei ole yhtään mun vahvuus. Eli nykyään, jos multa pyydetään niitä, niin mä ohjaan äidille. Mun mielestä on tosi tärkeää ymmärtää ne omat vahvuudet ja omat heikkoudet. Ja mä en pysty tekemään kaikkea. Mulla on täysin mahdoton olla hyvä kaikessa. Ja mä oon hyväksynyt sen. Oli tosi vaikeaa alussa hyväksyä, mutta nyt mä oon todennut, että se on myös asiakkaalle reilua, että mä kieltäydyn semmosista töistä, mitä mä en oikeasti osaa tehdä.